first time I ever saw you. I fell in love when you entered the room. And when the light hit your face, we were just kids, but I knew right away that I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating. Oh, hold me close. Promise you won't let go. Harvemmin kommentoin täällä mitään vallitsevia maailmantilanteita hirveän suuresti, mut nyt oli pakko sanoa jotain. Tuntui jotenkin turhamaiselta lähteä kuvaamaan jotain ennen kuin mä oon saanut sanottua jotain tilanteesta. Ukraina on kovasti mielessä ja aiheuttaa mulla aika paljon ahdistusta ja pelkoa. Ja ei vaan oman tilanteen, vaan Ukrainan puolestakin. Ja koko tämä tilanne on aika ahdistava ja pelottava. Ja sen takia mä turvaudun monesti päiväkirjaan. Jos mulla on jotain, mikä mua surettaa tai ahdistaa tai jotain, niin mulla auttaa semmoinen, että mä sanon niitä asioita ääneen joko Denniksille, äidille tai jollekin ystävälle, tai sitten, että mä kirjoitan niitä ihan päiväkirjaan. Se jotenkin selkeyttää myös sitä mun omaa ajatusmaailmaa, kun mä kirjoitan sen paperille tai sanon ääneen, niin siitä tulee jotenkin parempi olo mulle. Ja mä toivon, että jokaisella teistäkin on siellä joku ihminen tai sitten päiväkirja, kelle voi puhua, jos on ahdistusta tai pelkoa tai paha olla jostain aiheesta tai muutenkin, et voi jakaa niitä asioita jonkun kanssa tai sitten päiväkirjan kanssa. Jollekin se on se kaikkein kivoin juttu ja mä tykkään itse eniten siitä ehkä, että mä voin kertoa päiväkirjalle ilman, että mun tarvii ottaa silloin huomioon kenenkään toisen tunteita tai ajatuksia tai olla varovainen, että mitä mä sanon, koska ettei se herätä siinä toisessa sit jotain ahdistusta tai jotain tiettyjä tunteita, niin mun ei tarvitse ottaa huomioon ketään, koska kyseessä on tietenkin kirja, kenellä ei ole tunteita. Niin, sinne on hyvä purkaa. Mä ajattelin nyt kuitenkin sanoa tästä tilanteesta vaan, että on paljon ajatuksissa ja täällä paljon käsitellään asioita, mutta mä en tuo sitä paljon tässä mun videoilla näkyviin, koska mä luulen, että uutiskanavista ja muualta saa sitä tietoa tarpeeksi ja paljon paremmin kuin mitä mä osasin tuoda tähän koskaan. Niin en näe tarpeelliseksi, että mä aiheesta kovin paljon täällä puhuisin. En voi sitä luvata, ettei sitä ollenkaan tulisi täällä näkymään, mutta yritän pitää sen kuitenkin poissa täältä mun kanavalta suurimmaksi osaksi. Keskityn vähän muihin täällä. Days like these last. Tää olisi ihana, mutta tää on vähän liian iso, kun tää on koko 48. Siinä on ihana toi kirjailu. Mä löysin kaksi tämmöstä vanhaa mekkoa, mitä Svenlalle. Toinen on tämmönen siniraidallinen ja sit toinen on tämmönen punaruudullinen, missä on tässä tämmöset taskut. Mä luulen, että tää punaruudullinen lähtee ainakin meidän mukaan. Siihen kun laittaa valkoisen kauluspaidan ja... With one another. With the feeling pass. Would you find out with me? If it all starts to crumble, we'll search the pieces for a hope or a mumble. It's not for me. Tulin tähän Lohjan keskuskirpputorille ja täällä on ihana tämmönen jakkara. Tykkään tästä kankaasta ja näistä lanoista niiteistä. Mutta tää on vähän matala, että mä tietäisin mitä mä täällä tekisin, mutta tää on ihana. Se on 35 euroa.
Täältä löytyy ihanasti paljon näitä vanhoja valasimia. Tänne minun pitää jossain vaiheessa tulla, kun mä suunnittelen meille vähän valasimien uusimista. Mä ajattelin, että mä voisin näyttää nyt nämä mun uusimmat löydöt. Mä löysin tällaisen valasimen Bellan huoneeseen, kun sillä on nyt semmonen plafondivalasin, missä on semmosia pieniä, onko ne halogenivalasia, missä on kaksi semmoista piikkiä ja ne palaa hirveän usein ja niitä joutuu kauhean usein vaihtaa. Niin tällainen valaisin. Tää pitää vielä kyllä puhdistaa, mutta sitten se menisi Venlan huoneeseen. Siinä on vaan kyllä yksi kynttilälamppu, mutta mä ajattelin, että se riittää, koska Venlalla on siellä pöytävalasimia ja sit sillä on vaatekaapissa valaisimia. Sitten tällainen ruskea villapaita, missä on kyynärpääpaikat. Tää oli mun mielestä tosi ihana. Tää on aika iso, tää oli koko L. Mä tykkään, että se on reilu ja runsas, niin se ei haittaa mitään, vaikka se on aika iso. Ja sitten toinen, mikä on myös vähän liian iso, oli Venlalle tällainen, mikä näkyikin tuossa kierroksella, kun mä kuvasin, niin tämmönen ruutumekko, missä on tässä edessä taskut ja sitten on nappirivi. Tää on aika pitkä nyt Venlalle, se tulee melkein sinne nilkkoihin asti, mutta se ei haittaa mitään. Venlahan kasvaa koko ajan, eikä se haittaa, vaikka se on pidempikin. Niin tällainen mekko. Sitten mä haluaisin löytää vielä, kun mulla on tämmönen kaappi, missä ruokailutilassa, minkä mä just vähän aikaa sitten siirsin tähän näin, niin mä haluaisin tänne lisää semmosia kuivamuonapurkkeja. Mulla on korppujauho, ruisjauho, tomusokeri, mannasuurimot vielä ilman purkkia, niin mä yritän etsiä jotain kivoja purnukoita sitten, mihin mä saisin ne. Ja mun pitää hei yksi näyttää, ottakaa hetki. Mä siinä viime kirppisvideolla kerroinkin, että mä etin mulle semmoista kirjailtua laukkua. Ja yksi ihana teistä osasin niin antaa mulle sille laukulle nimen ja jopa etsi mulle sen laukun mun puolesta. Joten nyt mulla on se mun unelmien laukku, näkyykin tossa jo kirppiskierroksella. Tää on aivan täydellinen. Tää oli huuto netistä. Ja mä katsoin sitä kuvaa, mä ajattelin, että onkohan se vähän liian pieni. Mutta se ei ollutkaan. Se oli just sopivan kokoinen ja täydellinen. Kiitos sinulle. Tiedät kyllä, tunnistat varmaan itsesi. Niin sain nyt sen laukunkin, mitä mä olin metsästänyt varmaan valehtelematta ainakin vuoden. Niin nyt se on minulla. Joo, nyt me ruvetaan syömään. Mulla on ihan hirveä nälkä, niin me syödään. Ja mä laitan sitten teille tämän videon, niin nähdään taas seuraavalla videolla. Kiitos. Taas oli tullut uusia tilaajia. Olis teitä tullut jopa 45 viime videon jälkeen, niin kiitos. Kiitos paljon teille ja ihanaa, että olette siellä. Nähdään taas. Moikka!